Moi, mä oon Katariina, 24-vuotias. Mä opiskelen osa-olla ajoneuvoasentajaksi viimeistä vuotta ja mun pitäisi valmistua vuoden loppuun mennessä. Mun mielestä hyvä ajoneuvoasentaja on tunnollinen, oma-aloitteinen ja oma hyvät ryhmätyöskentelytaidot. Mä suosittelen ajoneuvoasentajan opintoja kaikille, joita autot vähänkään kiinnostaa. Mä haluan rohkaista kaikkia lähteä rohkeasti opiskelemaan. Mä haluan tulevaisuudessa opintojen jälkeen kartuttaa omaa ammattitaitoa asentajana ja myöhemmin mä aion pyrkiä Saksaan töihin. Osao. Kaikki on mahdollista.